vaikka se tiippu muutaman kerran tulis väärässä laukassa alas, kun sä korjoot tätä tilannetta tulla esteen takana. Noin. Ja työskennellä raavassa Katri siellä. Noin. Nyt tuu jo pitemmälti Katri. Kyllä askeleen verran täällä vasemmassa laukassa ja sit vaihto oikeeseen. Noin. Tapsa kanssa siinä, niin tullaan oikeassa laukassa tätä väliä, niin se on se vahvempi laukka.